No niin, mulla oli esiteltävänä tää Estonia-onnettomuus 1994. Estonia oli kohtalaisen iso matkustaja-autolautta. Se valmistettiin Saksassa 1980-luvulla alkupuolella ja otettiin käyttöön saman vuonna. Aluksi Estonia kulki Turku-Tukholma väliä ja se vaihtoi historiansa aikana monta kertaa omistajaa ja lopulta se siirtyi Estline-nimiselle yritykselle, joka nimesi sen Estoniaksi. Ja tämä siirros tapahtui 1993 vuoden alkupuolella ja siellä se sitten purihti loppuelämänsä. Ja tässä on vähän teknistä tietoa siitä, minkä kokoinen laiva oli kyseessä. Ja sitten syyt siihen onnettomuuteen oli se, että oli kova myrsky ja epäillään, että se keulavisiiri repesi ja laivaan virtasi vettä ja ihmiset ei päässyt sieltä pois ja kun sinne virtasi niin voimalla sitä vettä sisään, niin se laiva upposi hyvin nopeasti. Ja tästä on sitten kiistelty, että oliko tämä huolimattomuutta vai oliko laivan rakenteessa jotain vikaa. Siihen huolimattomuus myönteisesti ajateltuna, niin se ajaa sitä asiaa, että nämä Estonian turmaonnettomuuskirjat on julistettu 70 vuodeksi salaisiksi, että niitä ei pääse kukaan tutkimaan tässä näiden tutkijoiden elossaoloaikana. Tämä onnettomuus oli suuri onnettomuus 1900-luvun Euroopassa rauhan aikana merellä.